Remo täällä ja tervetuloa NHL 19 ensimmäiseen ja toivottavasti ei viimeiseen team buildiin, eli joukkuerakennukseen. Aihe on varmasti teille hyvin tutun oloinen. Tarkoituksena oli siis rakentaa paras mahdollinen pelkistä suomalaispelaajista koottu joukkue Hutissa tietyillä rajoituksilla. Eli niin sanotusti paras mahdollinen realistinen Suomen maajoukkue. Tämän pelin mielestä nimenomaan, koska paremmuutta NRS:ään mitataan pelaajien kokonaisuusluokituksella. Ja tähän joukkueeseen on valittu pelipaikoittain ne parhaimmat. Eli toisin sanoen rajoituksena oli myös, että vain peruskortteja sai käyttää. Eli normaaleja pelaajakortteja. Tässä pelissähän on muutama semmonen suomalainen, jotka on peliuransa jo lopettanut. Ja näitä ovat Teemu Selänne, Jari Kurri ja Teppo Numminen, jotka ovat siis legendapelaajia, kuin myös alumneja. Sen lisäksi pelkkinä alumneina Jere Lehtinen, jota ei siis vielä ole julkaistu Hutissa toistaiseksi. Ja sen lisäksi Jyrki Lumme on tiedossa, että tulee NHL19 vielä jossain vaiheessa. Joten käydään läpi joukkue tämän vuoden pelaajan osalta. Täältä löytyy Kleine, josta nyt ei tarvitse silleen kommentoida. Veikkaan, että kaikki tietää ihan varsin hyvin, kuka herra on kyseessä. Jos ei tiedä, niin tuolta voi hakea sitten lisätietoja. Alexander Barkov, viime kauden selkeäänestyksen 4. sija ja ylipäätänsä siis liigan top 5 sentteri kokonaisvaltaisuudessa. Mikko Rantanen aloittanut jo kauden alusta tuhoamaan ihan kivasti siellä McKinnonin kanssa. Käyttänyt se syöttänyt kaikki sen maali. Teuvo Teräväinen 90 nopeudella tasoissa joukkueen nopeimman pelaajan tittelistä. Mikael Granlund käsittämättömästi jo tämän joukkueen kolmanneksi kokeneen hyökkääjä. Nyt jo, mutta siihen tullaan kohta. Sebastian Aho, jonka kausi on aika hyvin lähtenyt liikkeelle. On tällä hetkellä 3. NHL:n pistepörssissä. Joel Armia. Sitä potentiaalia oli aina entisellä ykköskiehoksen varauksella tiedossa, mutta nyt se on realisoitunut ainakin jossain määrin siihen, että se on ekaa kertaa mukana tässä parhaimmassa mahdollisessa maajoukkueessa. Mikko Koivu viime vuoden 5. sija selkeäänestyksessä. Kokemusta löytyy. Erik Haula myöskin 90 nopeudella ja Jonas Donsko, jonka kokonaisuus on Hutin ulkopuolella parempi kuin Armia, mutta silti mulla on Armia 3. ketjussa, koska sillä on vähän offensiivisemmat statsit. Valtteri Filppula myös sitä kokemusta. Ja sitten meillä on Leksa. Kerta kaikkiaan ainutlaatuinen pelaaja, jollaista tämä maailma ei todennäköisesti tule koskaan enää näkemään. Eikä sillä, että me edes ansaitsisimme sellaista. Puolustuksessa Rasmus Risto. Oikealla puolella Suomen maajoukkueen ykkösparissa Lindellin Esa. Sami Vatanen, Olli Määttä, Julius Honka, Markus Nutivaara. Honka selvästi joukkueen heikoin lenkkikokonaisuudella 77, kaikki muut on vähintään 79. Tässä kävi ihan mukavasti silleen, että nyt ei ole mitään ekstra pelaajaa tänä vuonna samalla kokonaisuudella, kenen väliltä olisi pitänyt päättää, että kenet valitsee ja kenet ei. Ei ollut muita 79 hyökkäjä tai 77 pakkeja. Katsotaan erikoiskentällistä vielä. Mä oon laittanut Armian ylivoimaa kätisyyksien takia tässä joukkueessa. Ei ole raittia kakkoskentässä sen takia. Ja kaikki leftin pakithan oli samalla kokonaisuudella varustettuja, joten mä päätin niiden eron kunnon perusteella, kuinka hyvin ne matchas sitä raitin puolen vastaavaa peluria siellä. Tyypilliseen tapaan joukkue on rakennettu samalla periaatteella ekstra kentällistä kuin mitä mä oon tehnyt kaikkina viime vuosina. Muistan NHL 16 tehneen sen videon siitä, että millä periaatteella mä näitä rakentelen. Rankkarikisassa on top 5 harhauttajat jälleen kerran niin kuin viime vuonnakin. Laine 86, 83, 83, 82, 81. Lisähyökkäjänä Komarov, koska se ei ole missään muualla mulla itse asiassa. Ja maalivahteina Pekka Rinne ja Tuukka Rask. Nämä kaksi maalivahtia on ollut tässä Suomen parhaimmassa mahdollisessa Hockey Ultimatetin virtuaalimaajoukkueessa jo aika monta vuotta putkeen, jo NHL 14 lähtien. Ja näiden vuosien aikana näillä on ollut joko sama kokonaisuus Hutissa, tai sitten Rinne on ollut vähän parempi. Mutta Raske ei ollut mun mielestä Hutissa aikaa koskaan parempi. Toisaalta Hutin ulkopuolellahan Raske on parempi NHL 19, mutta nää on näitä. Eli tää on jo 6. vuosi putkeen, kun nämä samat maalivahdit on täällä. NHL 13 oli Rinne ja sitten Kiprusov ja Niklas Bäckström oli tasoissa 2. maalivahdin tontista. Rinne on ollut täällä NHL 12 lähtien. Keskellä sentterinä joukkueen 4 parasta aloittaa. Barkov on 71, Granlund 69, Koivu 76, ylivoimaisesti paras ja Filppula 70. Ja nyt tarkkaavaisimmat muistaa, että hetkinen, tämä joukkuehan on käytännössä täysin sama kuin viime vuonna. Joten miksi mä silleen vaivautuisin tekemään videon tästä taas kerran? Ainoa ero on se, että nyt täällä on Joel Armia, kun viime vuonna
tässä oli Markus Granlund. Mutta kun mä tulin vilkuilleeksi mun kanavan top 10 katsotuita videota, niin oli aika ilmiselvää, että aiheen keskittäminen joko Suomen maajoukkueeseen tai johonkin sen pelaajista on erittäin kannattavaa. Joten ehkä tämä video sieltääkin ripauksen silkkaa taktista markkinointia ennemmin kuin vilpitöntä isänmaallisuutta. Sitten tämä joukkueen arvoon Hutissa tällä hetkellä. Mä maksoin tästä joukkuetiedot mukaan lukien yhteensä semmoiset 128 tonnia. Ja tämähän siis sijoittuu nämä hintavertailut lokakuun puoliväliin. Ei tämä mikään halvimmasta päästä ollut, ja mun piti itse asiassa säästellä vähän ennen kuin mä sain tämän. Sen takia mä en tätä videota rynnänyt tekemään heti vuoden alusta, kun mulla yksinkertaisesti ollut tarpeeksi koisseja sieltä. Voitte huomata, että Patrick Laine on ylivoimaisesti kallein pelaaja tässä joukkueessa. Ihan syystä, sillä on peruskorteista kaikista paras veto. Se on ihan järkyttävän iso. Ja vielä nopee. Sitten jos me mennään tähän otteluun valmistautumisvalikkoon, niin katsotaan, että joukkueen satsit on 87 hyökkäys, 85 puolustus ja 86 maalivahti peli. Miten nämä joukkuereitingit pärjää vertailussa muihin maihin Hutissa? No mähän muutama päivä sitten Twitterissä julkaisin tämän dian kaikista 14 maajoukkueesta, jotka on mahdollista kasata Hutissa. Nämähän on siis vähän rajoitettu silleen, kun tässä pelissä ei ole KHL, mutta joka tapauksessa tommosia lukuja sieltä tuli esiin. Ensinnäkin mähän en ole siis näitä kaikkia kasannut, mutta mä silti tiedän niitten joukkueen reitingit, koska mä pystyn laskeen ne. Päähavaintona, mikä tästä diasta voi tehdä, on se, että Suomi on tasollisesti lähimpänä maailman kärkeä kuin mitä se on ollut ainakin niinku 10 vuoteen. Jos me katsotaan joukkueen palkkaa, se on about 70 milliä. Tää Suomen maajoukkue voisi olla niinku ihan legit joukkue NHL:ssä. Ja siis jos tää olisi oikein legit NHL-joukkue, niin se olisi kyllä aika kova. Se johtuu siitä, että moni näistä Suomen joukkueen pelaajista pelaa vielä tulokaspahvilla, niin kuin Aho, Rantanen ja Laine. Tämä kuvastaa sitä uuden sukupolven tuloa, mistä on puhuttu niin kuin monta vuotta tässä jo oikein, mutta se ei ole vaan niin kuin sanahöpinää, se on ihan realismia. Kun katsotaan näitä parhaita mahdollisia maajoukkueita viime vuoden osalta ja niiden keski-ikää etenkin, niin huomataan, että siinähän on tapahtunut valtaisaa muutosta silleen. Sotsi Olympia vuonna NHL 15 osalta. Se oli yli 29, sitten se putosi 27, 26. Viime vuonna käytiin ehkä siellä pohjalla 25. Ja nyt se tänä vuonna nousi yhdellä, koska no siis, tää on käytännössä sama joukkue kuin viime vuonna. Ja Arnea ja Markus Granlund on vielä samaa ikäisiä, niin se ei niinku vaikuttanut ollenkaan. Ja vaikka tää on sama joukkue kuin viime vuonna, niin se on huomattavasti parempi. Koska nämä nuoret pelaajat on kehittynyt. Joten lähdetään sinne peliin. Ihan nopea päivitys tässä näin yleisesti. Meikä on pelannut aika lailla tuolla Suomi-tiimillä, sit on puolet noita suomalaisia pelaajia ollut, niin pelannut Hutin divareita tässä ihan omissa oloissa ja tommoselta näyttää rekordimaan nelosdivarista tällä hetkellä, mutta mä en mene divareita pelaamaan tässä videossa, vaan ennemmin komppiin ja toivon, että sieltä sattuisi joku ehkä vähän helpompi vastustaja. Soldiers of Dance, nice meme. Ja mulla on siis Pittsburghin kotihalli, se on valitettavaa autenttisuuden puute, kyllä. Herranen aika, mikä jyräys saman, se koittaa syöttää kuitenkin. No joo. Rinne on ollut meikäläisellä muuten yllättävän hyvä. Tosin no, divari on nelosesta alaspäin, mutta sillä on 20 peliä ja sen torjuntaprosentti on niinku 87 on sen torjuntaprosentti. Kato, Rantanen vaan pistää jostain rystyntä vippiä sisään saman tien alle 2 minuuttia pelattu. Ei siis oo mikään Remon salainen veivi NHL 19 vaan ihan joku random. Joo, jätkä heittää veivejä. Oi ei! Älä tule siihen. Voitko? Isänmaallista meininkiä. Ota aloitusvoitto siitä. Joo. Katsotaan sinne parkko. Joo, se on maali. Joo, ei ole. Mitä? Häh? No mutta se ei ole maali! Jaahas. Joo, syötä vaan. Tuohan T200 siitä jo kivasti. Kiitos. Minähän kiitän tästä. Tämäkin kuulosti taas siltä, että mä olisin niinku ihan kaavailusti tehnyt, mutta ei. Mä koitin veiviä ilman veiviä, mutta eihän tässä pelissä niinku toimi. Se tuli tommonen kusinen PM mieluummin. Ihan raas. Mikäs nettiyhteys täällä on oikein pomppi? Aha, no niin, ei mene siitä. Vai sellaista peliä. Mene siitä. Ei mene. Vähän yhteys tökkii. Ei kyllä voi tulla meikäläiseltä. Mulla on nyt kuulkaas valokuidut ja kaapeli, netti. Ei ole mahdollista. Jätkällä on speed testit päällä.
Kato, ei saanut Kretsi kiinni syöttä. Paske. Otetaan rebound taktiikkaa. Oli siellä Rantani kuitenkin. Laine, jaksaa vaan. Joo, tämä on helppo. Mitä? Sulla piti olla hullu veto. Tulee tommonen lörssy sieltä vaan. Se jopa vei hyökkää sala ajat, mutta ei vetoja. Nähä vetelee huvikseni. Tässä pelissä sattuu vaan kaikennäköiset pomput menemään, että tuota noin. Jätkä heittää hulluja diikkejä siellä. Sulla on nolla silti taulussa. Se syöttää kuitenkin, koittaa syöttää. Eikö toi näe, että tuo mun botti pelaaja tulee tohon se eteen, niin miksi se edes niinku yrittää? Kato, se koittaa nyt vaan harauttaa. Se koittaa harauttaa, mä tiesin. Se on niin tyypillistä. Aina kun joku koittaa harauttaa, niin se toinen koittaa vetää paremman diikin siihen perään. Se on semmoista niinku alitajoista kukkoilua. Ei mun tarvii edes välittää, ei kukaan tee noista läpeoista. Mä voin vaan ottaa valmiiksi irtokiekon siitä ja olla ihan niinku rauhassa. Silleen, no ei se kuitenkaan tee maalia. Älä noin. Kato, ei mennyt. Joo, se koittaa tulla päälle. Joo, se on kuulkaa. No. Hei, mun raitin äijät. Mitä te teette? Armia tulee takapäin. Aika brutaalia. Ha. Vanha meemi. Keksi uusi. Joo, kato, haalat tulee. Joo. Tää ei niinku tykkää vedellä paljonkaan. Se on vähän silleen hämmentynyt. Hämmentynyt sielu tämä minun vastustajani. Laine siinä vetää hutikutia. Nyt. Äijä. Lätkä vie hyökkää salaa aikaa. Nähä ihan kusessa täällä. Polje pakko. Oi, sinne vaan painuu. Rantasella on kaksi jo. Tuhoavaa. Kaikki nämä maalit on ollut semmosia ihan spontaaneja. Ei ole ollut yhtään perusveiviä. Ei tässä pelissä oikein niinku oo perusveiviä Vantaimerin lisäksi. Mitä niinku sä yrität? Oi, kato, 2-0 vasta. Otetaan rebound taktiikka. Paitsi et uskoi näköjään väärinkätin. Pitää vaan. Petteri on meli, sieltä kun tulee Kapanen. Ai, Sami iskee. 3-1 iskee Sami Kapanen. Ja Suomi on noussut pahasta yön alhosta. Noussut 3-1 johtoon ja menee lopulta lohkovoittoon. Oi. Vitonen! Häh? Mä otan tän toisen jätkän pois, että se pääsis syöttämään. Joo. On tää helppoa, he sieltä tulee tasoittavaa. Oho, no niin, siellä ollaan. Kato, lisää tulee vaan. On se helppo. Mä oon niinku ihan tälleen niinku paraskin puhuja, kun mä kynnän jossain nelosdivarissa. Ai, 4-3. Katsotaas. Ja se on helppo maali, näin. Eka näistä neljästä, joka niinku näki silleen, että nyt tästä muuten tulee maali. Pitäisikö alkaa raapia jotain fraaseja tässä vaiheessa, kun näyttää voitto aika varmalta. Pitäis niinku alkaa höpisemään, että no niin, varma voitto taas, kun tämä on tämä Suomen maajoukkueen laatu taas todettua. Ja sitten sitä, että joo, isänmaallisuuden voimalla lohkesi tästäkin voitto tänään. Mitä paskaa. Hylätty. Eihän tossa ollut mitään. No sentään näillä on autenttiset tuomarit tuolta NHL:stä otettu näitä maalivahdien häirintöjä ratkomaan. Ouu! Oh! Tää antaa oikein propsit EA:lle. Ja se on tuosta lähtö ja mikä on malli! Patrick Laine piiska sivaltaa! Oi, se oli sitten siinä. Juu, voidaan nopeasti ihan lopettaa pikaisesti tältä erää, elikkä kiitokset, jos näin pitkälle ehdit, ja tämähän oli siis ihan hyödytön matsi silleen niinku tilastollisesti, kun tää oli kompissa joku ihan random, mutta vaan ykköstähti Barkov 1+3, Rantanen 2+0, Rinne 0 peli. Kyllä, voin ihan suositella, itellä toiminut ihan mukavasti, mutta joo, tämmöstä ja näkemiin tältä erää. Jos teillä on oikeasti jotain hyviä teambuild-ideoita, niin laittakaa kommentteihin, niin mä ehkä jopa saatan tehdä ne joskus jonain päivänä. Tämä oli ihan legit kommentti. Kaikki mitä sanoin siinä oli totta. Mukaan lukien ehkä ja joskus ja jonain päivänä. Eipä siinä. Loppas.